Joo, huomenta vaan munkin puolesta ja sinne etäyhteyksienkin päähän. Mä oon Päivi Akteen operyksiköstä. Mun tehtäväsarka on siellä erityisesti ollut tämä yksityisen sektorin käyttöottojen tuki. Ja varmaan ehkä sen takia juuri nyt tässä paikassa puhumassa ja tuuraamassa meidän kehittämispäälliköitä, niin kuin tässä kuultiin, niin Hilmojen näkökulmasta just tämä yksityisen palvelutuotannon tieto on se, mitä me kaivataan nytten. Me kuultiin tässä, että miten isosta muutoksesta tässä on nyt kysymys, ja mä koitan ihan lyhyesti, menemättä mitenkään yksityiskohtiin, niin kuvata sitä, että mikä se kannan osuus tässä nyt on. Mehän ollaan tätä työtä tehty jo pitkään, ja esimerkiksi yksityisen sektorin osalta meillä alkaa olla, niin kuin, sanoisin, semmoinen 30-40% yksityisen sektorin tuottajista kannassa. Julkinen sektorihan on kokonaan, ja ajatellen tätä sote- ja maakuntauudistustakin, niin meidän täytyy tietysti tätä yksityisen sektorin liittymistä saada edistettyä vauhdikkaasti. Ja ajatellen tätä, mitä tässä nyt ollaan kuultu, niin tavallaan se kannan osuus siinä ja se, että me ollaan tiukasti yhteyksissä tässä niin kuin kehittämisessä kaikkiin näihin tahoihin ja huomioidaan kannan kehittämisessä kaikki nämä tahot, niin se on meidän kannalta tärkeä asia ja koko tämän uudistuksen kannalta. Eli mä käyn nyt ihan lyhyesti vaan läpi, mitä kaikkea me tällä hetkellä tehdään. Meillä on valtavasti meneillään siellä, järjestelmätoimittajat kyllä tietää, olette kaikki mukana näissä. Eli meillä on nämä vaiheistusasetuksen tietosisällöt, johon kuuluu muun muassa yksi keskeinen maakuntasote-uudistuksen kannalta ostopalveluvaltuutus, joka on ihan keskeinen tässä tilaajatuottajamalliin menemisessä. Sitten meillä on kuva-aineistojen tallentaminen alkamassa nyt piloteilla vuoden alussa tai alkuvuodesta. Sitten on tämä niin sanottu vanhojen tietojen kantaan tallentaminen. Tämmöinen hanke on meneillään. Sitten ensihoito aloittaa nyt ensi vuonna. Eli ensihoidon tietoja saadaan kantapalveluihin. Lääkehoitoon liittyvää tietoa, sitä kehitetään. Meillähän on valtava hyvä jo nyt reseptipalvelu, mutta sitä kehitetään edelleen, että saadaan palvelut tai tiedot sieltä kautta vielä entistä toimivammin käyttöön. No sitten meillä on näistä erikoisalakohtaisista tietosisällöistä, eli ihan tätä perusrakenteisen kirjaamisen kehittämistä. Siellä tapahtuu paljon, mikä tietysti koskee varmaan myös, niin kuin tässä puhuttiinkin, niin tätä teidän, tai ei teidän, vaan meidän kaikkien yhteistä Hilmo-tietojen keräämistä muun muassa, että ne saadaan rakenteisesti sieltä kertalaakista sitten kaikkien käyttöön. Omakantaa kehitetään, siihen kuuluu ihan tämä niin kuin peruskehittäminen, mutta myös ajatellen valinnanvapautta, niin Omakantaan tulee se valinnanvapauden portaali, mikä on iso asia. No sitten todistusten ja lausuntojen sen lisäksi, että niitä arkistoidaan kantaa, niin meillä on siihen tulossa tämmöinen kysely- ja välityspalvelu. Kela on tuottanut sitä ja se on olennainen asia, että tämä todistusten ja lausuntojen ikään kuin, että saadaan siinä prosessissa tehoja aikaa ja säästöjä, niin tuo kysely- ja välityspalvelu on siinä kohtaa tosi tärkeä, koska sillä saadaan esimerkiksi vakuutusyhtiöihin ja eläketurvakeskukseen ja niin päin pois näitä lausuntoja sitten sujuvasti sähköisesti kulkemaan. No ajanvaraustiedoista on tulossa, tuohon en sen tarkemmin mene, enkä näihin toimintakykytietoihin, en tunne kovin tarkasti näitä, mutta ne on meneillään. Sitten asiakassuunnitelma, mihin viitattiin, on myös tämmöinen tavallaan oikein tämmöinen solmukohta nyt tässä meidän yhteistyössä, että miten sitä hyödynnetään ja sitä valmistellaan meillä myöskin. No sitten iso asia on sosiaalihuollon asiakastiedon arkistoinnin aloittaminen, eli me aloitetaan nyt keväällä pilotit aloittaa ja siitä sitten syksystä alkaen pystyy myös kaikki muut sosiaalihuollon palvelutuottajat aloittamaan asiakastiedon arkistoinnin. Siellä edetään vähän eri tavoin kuin terveyspuolella. Mutta se aloitetaan. No sitten oikeastaan tästä meidän yhteistyöstä ja uudistuksesta, niin meidän kannalta tosiaan niin se, että me nyt näitä kantakuvioita tässä sopeutetaan näihin uudistuksiin, niin me tietenkin joudutaan tekemään aika paljon töitä kantapuolella. Ja meillä on tässä tämmöinen niin sanottu soutuhanke, jota tehdään yhdessä Kelan kanssa, jotta me voidaan huomioida sillä tavalla kantapalveluissa, että kaikki ne asiat, mitä tämä sote- ja maakuntauudistus tuo tullessaan, että me saadaan nämä toimimaan niin, että tämä onnistuu. Eli siellä on nyt yksi iso asia, tämä rekisterinpitäjäkuvio, mistä Pekka viittasikin jo tuossa. Eli kun maakunnista tulee rekisterinpitäjä, niin meidän on tehtävä nämä muutokset, että asiat
asiat saadaan sitten oikeisiin rekistereihin, kun tämä uudistus alkaa. No sitten toinen keskeinen asia on tämä tila- ja tuottajamalliin liittyvä, eli tämä arkistointi ja käyttö. Eli meillä täytyy olla sitten määriteltynä kaikki kuviot sen suhteen, että miten tilaaja ja tuottajan välillä tieto kulkee, kellä on valtuutukset, missä kohtaa kelläkin on oikeuksia, mihinkin asioihin siihen kuuluu sitten niin nämä potilastiedot, kuin tavallaan nämä muutkin tiedot, eli siinä on maksatukset ja kaikki nämä kuviot, kaikki nämä pitää saada ikään kuin huomioitua sillä tavalla sitten järjestelmissä, että tämä koko prosessi toimii. No sitten tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin oman kantaan tulee mun kehittämisen lisäksi, niin nyt iso keskeinen asia tämän valinnanvapauden osalta on sitten se, että sinne tuotetaan se asiakkaan valinnan toteuttava palvelu, eli se tulee sinne oman kannan kylkeen. No sitten käytönhallinnasta meidän täytyy miettiä, että mitä tähän käytönhallintaan muutoksia tarvitaan. Käydään kaikki ne läpi, että mitä siellä pitää tehdä, että se saadaan kansallisesti täsmennettyä, mitä tarvii täsmentää, ne pitää käydä läpi. No sitten on sote-yhteiset asiakirjat ja rekisterit, siinä oli tämä asiakassuunnitelma muun muassa, ja muuta ne täytyy perata ja katsoa, että ne menee sitten sujuvasti uudistuksessa. Ja sitten sertifiointiin ja näihin yhteistestauksiin liittyvät asiat myös, että mitä vaatimuksia tulee näistä uudistuksista siihen suuntaan. Ja sitten meillä tietenkin, koska tämä on koskee me tuottajia, niin totta kai meillä sitten täytyy olla myös tähän käyttöoton tukeen ja asiakkuuden tukemiseen niin kuin paukkuja. Ja tätä me sitten nyt kehitetään myöskin. Tulee varmaan olemaan iso asia ja iso työsarka tämäkin. No sitten oikeastaan, niin kuin mä tuossa sanoin, niin me todella ollaan niin kuin nyt tämmöisessä isossa verkostossa ja yhdessä tehdään tätä. Se valinnanvapauden kokonaisarkkitehtuurihan on STM:ssä ja tavallaan siitä ikään kuin sitten tämmöisenä verkostona, niin asiat, joihin me liitytään nyt tiukasti tässä kannan kehittämisessä, niin yksi iso asia on tämä valinnanvapauden tiedonhallintapalvelujen rakentaminen. Sitä tehdään Kelassa, se on iso projekti, siinä on paljon tekemistä. Se on meille tärkeä. No sitten näihin rekistereihin liittyvä tämä Soteri-hanke, eli tarkoittaa sitä, että kun tähän mennessä vain yksityiset on rekisteröitynyt sinne lupahallintoon, Valveri-rekisteriin, tulee koskemaan jatkossa myös julkisia tuottajia. Tuo on keskeinen asia siinä kokonaisprosessissa. Siihen liittyen VRK on nämä Suomi-FI-palvelut, eli sitten sitä kautta löytyy ne tuottajatiedot. No kansanhanke, eli sosiaalihuollon asiakastiedon arkistoon liittyminen, siihen liittyvät kuviot tässä yhteydessä. Ja sitten niin kuin jo sanoin, niin nuo arkiston sisältölaajennukset, joista tuossa jo puhuinkin. Ja sitten sote-palveluluokitukset ja niiden niin kuin ajantasaistaminen. No sitten organisaation muutoksiin liittyvät ohjeistukset. Eli kun tässä puhuttiin tästä rekisterinpidosta, niin tämähän on valtavan iso muutos näissä rekistereissä, niin julkisella kuin yksityiselläkin puolella. Eli me joudutaan niihin liittyvää ohjeistusta yhtenäistämään. Ja sitten tässä voin heti sanoa näin yksityisen sektorin kanssa työtä tekevänä, että esimerkiksi nämä organisaatiomuutokset, yritysostot, myynnit, muut on tämän rekisterinpidon kannalta erittäin työläitä ja hankalia ja vaatii niin kuin tarkkaa prosessia ja ohjeistamista, että ne menee oikein siellä. Eli tämä tavallaan on iso asia, tämä rekisteriin ja muutoksiin liittyvä ohjaus. Ja sitten sote-käytönhallinnan hanke, eli tosiaan, että sitä käytönhallintaa nyt sitten kehitetään. Ja sitten toki teidän omat, kaikki järjestelmätoimittajien omat kehittämishankkeet, joita teillä paljon siellä on. Eli me tehdään nyt tosi ison niin kuin verkoston kanssa ja isoa muutosta ja koitetaan näitä palasia saada yhteen. Ja tässä osana tietenkin nämä Hilmo-asiat yhtä lailla kulkee, että ne saadaan synkassa ja koko tämä tietoalaskuvio, jotta tämä toisiokäyttö saadaan niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla toteutettua, niin me koitetaan nyt tätä kaikkea tehdä yhdessä. Ja tässä mä koitin miettiä nyt oikeastaan just kannan ja sitten erityisesti yksityisen sektorin näkökulmasta sitä, että
että miten tätä nyt sitten edistetään. Eli kun meillä on siellä kannassa paljon, todella paljon sitä tietoa, ja me ollaan tavallaan semmoinen keskeinen nyt tässä, tai kantapalvelut on se keskeinen, mitä kautta tätä toisiokäyttöä voidaan sitten hyödyntää niin siellä maakuntauudistuksessa kuin näissä kaikissa muissakin tietotarpeissa, niin meidän täytyy tässä pystyä sitten olemaan tosiaan ketterästi mukana. Ja niin kuin tässä on puhuttu, niin kokonaistavoitteenahan tässä on se, että sitä tietoa voitaisiin hyödyntää ilman, että sitä pitää kerätä monta kertaa sieltä tuottajilta, ja se on se tavoite. Ja tosiaan, niin kuin tässä jo sanottiin, niin yksityisen palvelutuotannon osalta, niin meidän pitää sitten saada lisää tätä tietoa, ja sehän tässä nyt tietyllä tapaa korjaantuukin tai ikään kuin tulee tämän kantapalvelujen liittymisvelvoitteen kautta ikään kuin sitten sitä kautta niin kuin agendalle tavallaan, että se on se tapa, millä me saadaan sitten yksityiset palveluntuottajat tässä ikään kuin mukaan, ja sitten tietysti tässä on se, että mietitään sitä sitten yhteistyössä, että mitä sen järjestelmätoimittajien osalta tulee vaatimaan, esimerkiksi ilmoitietojen osalta ja näin, niin sitähän me tässä nyt sitten työstetään eteenpäin. Että kun se järjestämislaki tosiaan vaatii, että kantapalveluihin on kuuluttava, ja niin kuin mä sanoin, että meillä on alle puolet vasta yksityisistä mukana, niin meillä on tässä työsarkaa vielä ajatellen tätä uudistusta. Tässä oli tämä mun näkökulmani. Kiitos Päivi. Olisiko Päiville nyt kysymyksiä? Pekalla on käsi pystyssä. Sanoit, että paljon yksityisiä tuottajia on vielä liittymättä kantapalveluihin, mutta ovatko kaikki isot liittyneet? Kyllä on. Kyllä on. Merkittäviä muita tämmöisiä, jotka hoitaa isoja esimerkiksi työterveyshuollon määriä? Työntekijöitä esimerkiksi isoissa yrityksissä, niin onko tämmöisiä monta liittymättä? Onko se tavallaan niin kuin populaatio ihmisistä, jotka ovat työterveyshuollossa tai yksityisen palvelun, niin onko siellä paljon puutteita? Siis lukumääräisesti paljon pieniä, vaan, mutta jos isot on liittynyt ja isot työnantajat on liittynyt, niin onko siellä isoja aukkoja vielä? No mulla ei ole suoraan sanoen tarkkaa tietoa tuosta, koska se tavallaan sen asiakasmäärän niin kuin tilastojen saaminen niin ei ole ihan helppoa, mutta mulla on se käsitys kyllä, että jos ajatellaan tuosta näkökulmasta, niin me ollaan kyllä varmasti reilusti yli puolen, eli se koskee kyllä pienempiä tuottajia nyt tällä hetkellä tämä, ja joitain toimialoja, että okei, meillä on suun terveydenhuollosta vielä liittymättä isoja paljon esimerkiksi, ja sitä nyt kovasti tässä hoputetaan, ja varmasti tämä sote-uudistus nyt ja järjestämislaki niin ajaa siihen suuntaan, mutta että kyllä se varmasti näin on, että pääosin isot kuitenkin on jo liittyneet, mikä on tietenkin tärkeää. Väheksymättä pieniä yhtään. Terveisiä työterveyslaitokselta eilen, jossa kävin. Ja tosiaan se 2 miljoonaa työikäistä pitää saada meidän kaikkiin rekistereihin kiinni. Ja jotta maakuntia voidaan sitten kokonaisuuksia arvioida, niin kyllä se on meille niin kuin iso asia myös, että privaattitoimijat liittyy sekä Hilmoon että Kantaan. Sitten on olemassa vielä se päällekkäinen palveluiden käyttö, että jos tässä sote-uudistuksessa pitäisi pystyä vastaamaan asioihin, että millä me otetaan se kustannusloikka, niin miten niitä palveluita itse asiassa käytetään ja jaetaan, ja niitä toimijuuksia näkyy, niin tämä on iso asia. Mutta ole hyvä. Joo, Karita Reijonsaari Terveystalolta. Me olemme kannassa täysin, olemme olleet jo pitkään. Mutta kysymys ehkä, vielä ei puhuttu nyt siitä, että kuinka paljon julkisia isoja toimijoita on liittymättä täysin Kantaan. Ja koska armonaika heille loppuu. Meillähän on kaupunkeja, mitkä eivät täysin tallenna omia esimerkiksi laboratoriotietojaan, niin koska se on ohi. Nyt meidän pitää kysyä Päiviltä, että mikä on tämän hetken status. Ole hyvä. Itse asiassa mä en osaa sulle tarkasti tuohon vastata. Tässä on ollut minun tietojeni mukaan kysymys siitä, että kaikissa järjestelmissä ei ollut tätä labratietojen niin kuin tallentamismahdollisuutta, mutta olemme yrittäneet hoputtaa. Mutta en pysty sanoa sulle tarkkaan, kun en tunne julkisen kaikkia liityntöjä niin tarkasti. Mutta olet ongelmassa oikeassa, että pitäisi olla. Huono juttu, ettei ole. Kyllä, joo. Niin mä luulen, että tämä... Siis siinä mielessä tämä sote-uudistus kyllä todella
kirittää kaikkia. Mä oon ihan varma siitä, että sen verran oikeastaan voisi just sanoa vielä, ei nyt liity just näihin labroihin, mutta yhä useammin noissa kilpailutuksissa käytetään yhtenä kriteerinä sitä kantaan kuulumista. Ja se ainakin niin kuin nyt kirittää sitten tuottajia. Ja sitten jos ajatellaan, että tiedolla johtaminen hyvin pitkälle tulee niin kuin rekisteripohjaisesti ja näistä meidän tiedoista, niin se on todella tärkeää, että kaikki on mukana sekä Hilmoissa että Kannassa. Että nyt ennen kuin kaikki ovat yhdessä, niin siihen on vielä matkaa ja sitten kuitenkin maakunnat saa rahoituksensa näiden pohjalta. Väännätkö päivä vähän vielä rautalankaa, mitä sosiaalihuollon osalta yksityiselle sektorille niin kuin tarkoittaa kantapalvelu? Tarkoittaako ne alkuvaiheessa mitään? Onko ne vain julkiset sosiaalihuollon niin kuin toimijat, jotka liittyy, vai onko siellä jotain vaikutuksia yksityisille? No joo, mitenkäs mä nyt äkkiä vääntäisin tuon rautalangasta. Eli sosiaalihuollossahan se ykkösvaihe tulee olemaan vaan niin kuin oman rekisterin tietojen tallentamista oman rekisterin käyttöön. Ja sosiaalihuollossahan valtaosa on ostopalvelua, jolloin se käytännössä tarkoittaa sitten tämä ykkösvaihe sosiaalihuollon yksityisten osalta sitä, että voitaisiin ruveta kirjaamaan niitä niin sanottuja itse maksavien asiakkaiden tietoja, koska ostopalveluthan on tilaajarekisterissä. Kaikki saa tulla. Me ollaan kyllä toivotettu tervetulleeksi ja on ollut kiinnostusta kyllä, mutta tosiaan se on vain sitten tältä osin. Kun sosiaalihuolto on pääasiassa sitten niin kuin julkisrahoitteista ja julkista palvelua kokonaan, niin siitähän se tietysti sitten johtaa. Mutta hyvä, kiitos. No niin, vieläkö löytyy viisaita kysymyksiä täältä? Niin palaisi halu tietää, mitä siellä webin toisella puolella kysytään, mutta mä toivon ja vielä pyydän, että vastaatte siihen Webropol-kyselyyn, niin luvataan laittaa teille vastauksia sitten. Itse asiassa mä haluaisin kiittää Satua, Vuorion Satua, meidän projektipäällikköjä ja myöskin meidän tiedottaja Tiina Puhakka, jotka on saaneet tilaisuuden järjestettyä. Satu, kerrotko, minne viemme sitten nämä Webropol-kyselyistä tulleet kysymykset ja niihin liittyvät vastaukset? No, riippuu varmaankin ihan siitä kysymyksestä, että miten yksityiskohtaista kysymystä tulee, mutta osaan varmaan vastata ihan suoraan sähköpostilla, että tietenkin yhteys tai laitamisen sen kohdan siihen, että voi jättää yhteystiedot siihen. Ja sitten jos on sellaista yleisempää, niin verkkosivuille linkitetään kyllä sitten kysyjille. Tehdäänkö nyt UKK tai FAKit, kuinka halutaan, niin pannaan niitä sinne sitten kysymyksiin vastauksia. Jollei mitään uutta kysyttävää enää ole, niin tämän odotan vielä 2 sekuntia. Jos ei uusia kysymyksiä synny, niin kiitetään kaikkia puhujia. Kiitoksia, että tulitte paikalle ja kiitos sinne webin toiseen päähän. Jatketaan tästä ja varmaan näitä tilaisuuksia vielä tulee useampi tässä sote-uudistuksen matkalla. Kiitos.